Moikka! Ihan tälle aluksi mä haluan kiittää kaikkia, joka ikistä, joka on tilannut mun YouTube-kanavan, koska mulle tuli eilen 10 000 YouTube-tilaajaa täyteen. 10 000! Ja se on niin iso luku, että mä en varmaan koskaan tuu käsittämään sitä. Ihan hullua. Ja 10 000 tilaajan kunniaksi mä avaan postin. Multa on pyydettykin muutaman kerran, että voisinko mä avata postin, että mulle haluttaisiin lähettää postia. Ja nyt se on mahdollista. Osoite on siis Mandimai Sundberg, Postrestante, 33200 Tampere. Mä kirjoitan sen osoitteen todellakin tuonne kuvaukseen, jotta näette sen sitten sieltä. Ja jos te toivotte, että saisitte vastauksen teidän lähettämään kirjeeseen, niin muistakaa laittaa mukaan ainakin postimerkki ja mieluusti myös kirjekuori, jotta mä pystyn vastata siihen. Tää posti aukeaa maanantaina 17.10. Ja en tiedä vielä tarkalleen, että milloin mä tämän usein sulkemaan, mutta ainakin pari viikkoa mä pidän sitä postia varmastikin auki. Kiitos etukäteen kaikille, jotka mulle lähettää postia. Ootan kirjeitä innolla. Ja vielä kerran suuret kiitokset joka ikiselle, joka on tilannut mun kanavan. Tää oli tosiaan vaan tämmönen lyhyt video, missä mä kerron, että mulle voi lähettää postia. Joten kiitos, kun katsoit videon. Toivottavasti lähetät mulle postia. Me nähdään seukkivideossa. Moikka!